Meillä on siis villiyrtteihin ja luonnontuotteisiin keskittynyt Kourento, jossa me tuotteistetaan villiyrttejä ja tehdään käsityönä saippua ja shampoota. Ja sitten meillä on täällä Puoti, jossa myydään omia tuotteita plus pienpaahtimokahveja. Ja sitten meillä on täällä koulutustila, missä pystytään sitten villiyrtti-opastuksia, kävelyitä, saippua, kursseja, kaikenmoista hyvinvointia ja terveyteen liittyvää järjestämään. Onko joku tuuletus? Ainakin itsellä on ollut niinku pitkän linjan haave. Et mä oon ensimmäinen villiyrttikurssi, missä mä itse oon käynyt opiskelemaan, on ollut 11 vuotta sitten. Ja mä oon silloin asunut Tampereella ja mä oon jo haaveillut jotain omaa yritystä silloin sinne. Tuntuu, että nyt on se oikea aika, kun lähdetään tekemään ihan niinku villiyrttien tuotteistusta laajasti. Et meillä on niinku ideoita muistakin tuotteista kuin saippaasta ja shampoosta. Niin tämä tavallaan niinku se erikoisosaaminen ja semmoinen, mikä itsellä on, niin että nyt haluaa niinku ottaa sen omaan käyttöön. Joo, siis lähti siitä, että ollaan tosiaan, jaetaan tämä yhteinen kiinnostus näihin villiyrtteihin, ollaan niistä toistemme kanssa jaettu tietoa, ja sitten ruvettiin tekemään yhdessä saippua. Ja sitten siinä saippua valmistuksen yhteydessä hirveästi kaikkia ideoita, että miten pystyttäisiin nokkosta, miten me saadaan siitä kaikki hyvät ainekset niin kuin mahdollisimman hyvin siihen saippuaan ja tuotekehitystä siinä samalla. Ja sitten tosiaan, kun aikamme valmistettiin ja sitten ei jää itselle niitä saippuoita enää käyttöön juuri ollenkaan, niin siitä sitten päätettiin ruveta jakamaan tätä meidän tietämystä ja osaamista. Me ollaan käyty uusyrityskeskuksessa keskustelemassa. Intoseinäjäkin on ollut tosi isona kannustimena tässä. Ollaan saatu tosi paljon niin kuin muualta sitä informaatiota, että henkilökohtaisesti yrittäjyys ei ole mulle mitenkään edes tuttua, mutta että on mahtavaa, että apua on saatavilla, ainakin Seinäjoella tosi paljon. Ennustaminen. Niin, kaiken ennustaminen, tiedätkö, että kun sä teet laskelmia ja mietit, että niin kuin tavallaan sun pitää tiedostaa jo vuoden päähän vähän, että mitä tulee tapahtumaan. Että se tietysti, että luodaan tavoitteita, mutta sitten se, että sitä kristallipalloa ei vaan ole niin kuin tavallaan käsillä. Että, ja sitten kun me tehdään ihan uutta juttua ja erilaista juttua, mitä ei ole niin kuin Seinäjoella ja Etelä-Pohjanmaallakaan kauheasti niin kuin tämän tyylistä ollut. Että mahdollisuudet, hirveästi mahdollisuuksia. Taivas on rajana, mitä pystyy visioimaan ja tämän alueen toimijoiden kanssa yhteistyössä, niin mahdollisuudet on rajattomat. Se on niin kuin lakkaamaton niin kuin aarreaitta toi luonto, mistä niin kuin pystyy ammentamaan. Et se jotenkin inspiroi ihan hirveästi. Niin. Tämmöinen yleismaailmallinen tavoitehan on tietysti niin kuin tuoda ihmisten tietoisuuteen mahdollisimman laajalti tätä juttua ja meidän osaamista. Ja en tiedä, onko 5 vuoden päästä vielä, mutta että ulkomaan markkinat ei myöskään ole poissuljetut. Mm. Mahdollisimman laajasti niin kuin lähdetään tietysti, että ei niin kuin pyritään jättämään ne niin kuin mielen esteet pois ja mennään niin kuin mahdollisuuksia, tartutaan tilaisuuksia, mennään eteenpäin ja näin. Ota kaikki apu vastaan. Tyhmiä kysymyksiä ei ole. Siis kaikki aina, mikä vaan ikinä mietityttää, tukiverkostot. Seinäjoella on ihan uskomatonta, niin kuin Into Seinäjoeltakin. Siis ollaan saatu ihan hirveästi niin kuin vinkkiä, että mihin kannattaa olla yhteydessä ja kuka jeesaa tämmöisessä. Ja ihan niin kuin siis yksin ei tarvi jäädä, niin kuin, eikä pidä.